Joo, Lavian kirkon alkuaikojen historia. 1500-luvulla niin Lavian seutu kuului Sastamalan suurpitäjään. Mutta ajan kuluessa sitten niin nämä matkat tuli todella hankalaksi, koska matkat olivat pitkät ja vaikeat. Siihen aikaan näitä teitä ei ollut niin kuin nykyään. Mouhijärvi itsenäistyi 1639. Suodenniemi ja Lavia kuuluivat Mouhijärven seurakuntaan. Ja Lavialla ja Suodenniemellä oli yhteinen kirkko Suodenniemellä. Mutta sitten tuli 1816 piispan tarkastus Mouhijärvelle ja sitten todettiin, että tämä kirkko on tullut pieneksi ja vanhaksi. Tulisi saada rakennettua uusi kirkko. Mutta lavialaiset ja suodinimeläiset eivät päässeet yhteisymmärrykseen kirkkopaikasta, sillä lavialaisilla oli ajatuksena saada oma kirkko, oma seurakunta, oma pappi ja oma pappila. Ja he olivat valmiita maksamaan kaikki kulut itse. Tällainen haave oli lavialaisilla. Mikä tulisi sitten olemaan Lavian kirkon paikkana? Siitä mielipiteet sitten hajosivat ja jotkut olivat sitä mieltä olleet jo aikaisemmin, että Riihoon pitäisi rakentaa kirkkoja. Sinne oli jo kerran kirkkoa varten hirret varattu, mutta kun ihmiset eivät päässeet yhteisymmärrykseen, niin ne hirret mätänivät sinne. Ja nyt mietittiin jälleen kirkon paikkaa, mutta nyt talolliset kokoontuivat yhteen. Kirkonkylän, Riihon ja Mustajoen talolliset kokoontuivat yhteen ja miettivät, mikä olisi kirkon paikka. Sitten Kirkonkylän Soron isäntä sanoi, että hänellä olisi tuossa kauniilla mäellä kolmen järven keskellä niin hyvä sikohaka. Se sopisi kirkon paikaksi. Ja niinpä talolliset päättivät tämän valita kirkon paikaksi ja rupesivat haalimaan hirsiä kirkkoa varten tälle paikalle. Joo. Ja pyysivät sitten Pohjanmaalta Juho Köykän piirtämään kirkon piirustukset ja sitten olemaan johtomiehenä tässä rakennustyössä. Niinpä aloitettiin kirkon rakentaminen ilman lupaa. Vai niin? Ja se tapahtui sitten aika salaa. Salaa kerrotaan, että Mouhijärven kirkkoherrakaan ei tiennyt tuota kirkon rakentamisesta mitään. Sitten kuitenkin Lavian miesten rakennuspuuhat tulivat viranomaisten tietoon. Läänin kuvernööri kielsi 10. marraskuuta 1821 rakennustyön jatkamisen. Mutta esivalta tuntui olevan lavialaisista kaukana, niinpä he eivät korvia kropauttaneet näille viranomaisten kieloille ja jatkoivat kirkon rakentamista. Kirkon rakentaminen oli virallisesti esillä myös tuomiokapitulissa, nimittäin tuomiokapituli oli pyytänyt viralliset piirustukset ja lähettänyt ne virallisesti senaatin hyväksyttäväksi. Tämä tapahtui sitten samoihin aikoihin. Ja piirustukset tulivat sitten niin senaatista kesäkuun 10. päivä 1823. Näin viralliset piirustukset oli hyväksytty. Tuomiokapituli sai kutsun Lavian kirkon vihkiäisiin jo heinäkuun 6. päiväksi. Eli runsaan 3 viikon päästä viralliset piirustukset oli hyväksytty. Nopeita rakennusmiehiä täällä. No tuomiokapitulissa varmasti hämmästys on ollut suuri. Joo. Ja niinpä vihaa varmaan syntyi myöskin ja tuli kielto, että mitään virallisia vihkiäisiä ei järjestetä. Mutta lavialaiset pitivät juhlansa. Tänne tuli Rovaniemeltä kappalainen, joka
joka piti juhla Jumalan palveluksia, kirkko oli tupaten täynnä väkeä. Esivalta puuttuu asiaan. Lavialaiset joutuivat katsomaan tätä tilannetta suoraan silmiin. Vuosina 1823 ja 1824 Lavian kirkon rakentamista käsiteltiin tuomiokapitulissa 12 kertaa. Ai niin. Rakentajat haastettiin oikeuteen luvattomasta toiminnasta. Ja kapituli päätti myös, että tätä kirkkoa ei saa pitää niin jumalanpalveluspaikkana. Hartaushetkiä kyllä saa pitää. Syytetyt vetosivat ymmärtämättömyyteensä. Myös rakennuspuutkin olisivat menneet pilalle, jos kirkkoa ei olisi rakennettu. Mutta tässä on aika mielenkiintoinen yksityiskohta se, että vuonna 1822, eli vuotta aikaisemmin, kun kirkko valmistui rakennustyön aikana, niin lavialaiset olivat jättäneet keisarille osoitetun anomuksen, jotta Lavian seutu erotettaisiin omaksi erilliseksi kappeliseurakunnaksi. Samalla he sitoutuivat palkkaamaan papin ja rakentamaan kirkon ja pappilan. Mukaan anomukseen oli liitetty köykän teettämät kirkon piirustukset. No niin. Eli tällainen oli kuitenkin olemassa virallinen anomus. Joo. Ja se oli nyt keisarilla sisällä, että ei oltu päätetty virallisesti kuitenkaan tätä anomusta. Lopulta niin tuomiokapituli sitten kuitenkin peruutti haasteensa ja rakentajat vapautuivat vastuusta. Nimittäin, koska rakentajat teollaan eivät olleet etsineet omaansa ja varsinkin kun kirkko oli erittäin hyvin rakennettu. Ja niinpä lavialaiset saivat kirkkonsa ja kirkko vihittiin juhlallisesti heinäkuussa vuotta myöhemmin. 1824. Varsin nopeita toimintaa. Joo, mutta mielenkiintoinen oli tämä itsepäisyys, että he ovat niin itsepäisesti rakentaneet tämän. Olemme, kun me lavialaiset on näin itsepäisiä. Että... Edelleenkin vai? Sitä kun ei tiedä. Joo. Monesti kyllä sanotaan, että me ollaan vähän tämmöisiä itsepäisiä. Okei. Saadaan me tahtomme lävitse. Että... Niin. Lavia oli sitten itsenäisenä seurakuntana niin 150 vuotta. Eli ensimmäistä 2021 Lavia liitettiin Noormarkkuun. Ja Lavia on nyt sitten Noormarkun seurakunta ja Lavian alue. Ja on yhteiset työntekijät sitten, että nämä näin. Työntekijät kulkevat näissä Pomarkussa, Laviassa ja Normarkussa. Kiitoksia sinulle paljon. Tämä oli hyvä esitys.